Tervetuloa kuuntelemaan ProLearn-podcastia. ProLearn-podcast käsittelee tänään esteettömyyttä opetuksen ja opiskelun arjessa. Minä olen Janne Länsitie ja työskentelen Oulun ammattikorkeakoulun ammatillisessa opettajakorkeakoulussa. Ja vieraana meillä on tänään Oulun ammatillisen opettajakorkeakoulun yliopettaja ja erityisopettaja Iiris Happo. Tervetuloa Iiris. Kiitos. Ja vieraana myös Eero Talonen, joka on lehtori ja ammatillinen erityisopettaja ja myös täältä Oulun ammatillisesta opettajakorkeakoulusta. Tervetuloa. Kiitos. No niin, aletaanhan juttelemaan, mutta ennen kuin mennään lähemmin aiheeseen, niin Iiris, kukas sinä olet ja mistä tulet? Minä tulen Rovaniemeltä ja olen opettaja sielultani ja sydämeltäni. Ja mä oon ollut opettajana kaikilla koulutusasteilla lukuun ottamatta ikääntyviä yliopistoja. Sinnekin saatan siirtyä pikapuolin. Että varhaiskasvattajana olen aloittanut ja sitten ollut tuolla toisella asteella ja ammattikorkeakoulussa ja nyt täällä opettajakorkeakoulussa yliopettajana ja sitten koulutukseltani myös erityisopettaja. No miten sä päädyit nimenomaan sinne erityisopettajan tehtäviin? No sehän alkoi jo silloin, kun mä olin lastentarhaopettaja, niin mulla oli työtehtävissä, sain vastuulleni lapsia, joilla oli erityisen tuen tarvetta ja opiskelin viittomakieltä ja olin esiopettajana sitten myös tämmöiselle opiskelijoille tai oppilaille, joilla oli pidennetty oppivelvollisuus, niin kiinnostus lähti sieltä ja sitten lähdin opiskelemaan erityispedagogiikkaa. Ja nykyään sitten myös opetat erkkaa ammatillisille erityisopettajille, eikö vaan? Kyllä, joo. Eero, mistä olet kotoisin? Mistä sinä tulet ja miten olet päätynyt tuonne ammatillisen erityisopettajan tehtäviin? Joo, no minä olen kotoisin Etelä-Pohjanmaalta Vähästäkyröstä. Ja siellä on hyvin lähellä niitä ruotsinkielisiä, siellä on kielimuurit, menee kuntarajojen mukaan. Tämmöinen siis maalaismainen ympäristö ja niin kuin mun kotikin, niin siellä oli isä oli maanviljelijä ja ei osannut yhtään ruotsia. Ja sitten muutaman kilometrin päässä oli toinen maanviljelijä, joka ei osannut yhtään suomea. Niin mua tämä kiehto aina, että kun me mentiin kuntarajan yli, niin ei meidän löytynyt yhteistä kieltä, niin mä sitten päädyin lukemaan ruotsin kieltä pääaineena ja toimin sitten myös ruotsin opettajana on toiminut ja matematiikan opettajana kanssa aika monilla eri kouluasteilla, että on ollut perusopetuksessa ja aikuisten perusopetuksessa ja lukiossa ja yliopistolla ja nyt ammattikorkeakoulussa, mutta suurimman ja pisimmän työurani niin on tehnyt ammatillisella toisella asteella, jossa on toiminut yhteisten aineiden opettajana, eli ruotsia ja sitten äidinkieltä ja sitten suomea toisena kielenä. Olen opettanut pääasiassa ja sitten 10 viimeistä vuotta siellä niin toimin myös erityisopettajana. No tällä hetkellä, kun me tätä podcastia tallennetaan, niin me ollaan melko tarkka vuosi eletty tätä covid-pandemian arkea ja mukauduttu siihen tilanteeseen. Ja mikä noin niin kuin erityisopettajan on erityisesti pysäyttänyt tässä oppilaitosten pandemian arjessa? Mulla on ainakin tullut semmoinen, mä oon toisaalta ollut tästä, tässä on kauhean paljon iloisia asioita myös saavutettavuuden näkökulmasta. Koska monet semmoiset opiskelijat, jotka aikaisemmin ei ole voinut osallistua siellä oppilaitoksessa kaikkiin mahdollisiin, niin nyt kaikki on yhdenvertaisia kotona omalla työpisteellä ja toimivat oman koneen ääressä. Ja sitten myöskin se, että tänä aikana on myös kehitetty monenlaisia ohjelmia tai ainakin tämmöisiä menetelmiä, verkossa toteutettavia menetelmiä, jotka rikastuttaa opetusta. Ja sehän on aivan loistavaa niille opiskelijoille, jotka eivät ole ihan voinut yhdenvertaisesti osallistua siellä live-ympäristössä tähän asti. Entä Eero? Joo, no ihan ajattelin kanssa, että tämä yhdenvertaisuusasia on yksi iloinen asia siinä ja toinen on myös se, että monet, en nyt ajattele näitä meidän omia opiskelijoita lähinnä, mutta mitä on kuullut näistä kokemusasiantuntijoilta, että kuinka mahtava kokemus se on olla, siis että ei ole ollut sitä sosiaalista painetta, että kun pitää tulla johonkin ryhmään, joillekin se on vaikea tulla, niin toisten ihmisten joukkoon, niin sanoi, että he on saanut semmoisia, että he on voimaantunut tosi paljon niistä etäopetusjaksoista, että kun kerrankin he on saanut toimia sellainen omaan tahtiin ja sitten, että on ollut semmoisia menetelmiä, mistä he nauttii, kun ei ole ollut sitä sosiaalista
niin kuin painetta siinä niin paljon, niin tämä on niin kuin semmoinen niin kuin erityisopetuksen kannalta niin kuin positiivinen asia, mutta sitten taas niin kuin negatiivinen asia on sitten se, että kuinka paljon siinä jää kuitenkin sitä klikkiä, että kuinka kuitenkin suurin osa varmaan hyötyy siitä ryhmässä toimimisesta ja siitä, niistä sosiaalisista yhteyksistä, niin se tietenkin on, ja sehän näkyy ihan selkeästi tuolla oppilaitoksissakin sitten. Mulla ei ole sitä itsellä kokemusta, mutta niin, mitä on lukenut ja kuullut, niin vaikkapa kiusaamisena lisääntyneenä väkivaltana ja tämmöisenä, mistä niin kuin ihan päivittäin saadaan mediasta lukea. Ja myös sitten sosiaalipuolen lasten suojelullisina asioina, niin tuolla perusopetuksen puolella ja toisella asteella myös. Joo, varmaan on kyllä oppilaitoksissa ollaan oltu hyvin samankaltaisessa tilanteessa nyt, ainakin koko Suomen maassa ja ehkäpä koko niin kuin länsimaissa, jossa tämä etäopetus on ollut mahdollista järjestää näin. Mä mietin vielä oppilaitoksen ulkopuolella, että ehkä tämä digiloikka tuli nyt tässä niin kuin tavalla, jota ei tavoiteltu, mutta kun katson näitä oman suun eläkeläisiä, niin olen aina kovin huolissaan, että kun ennen pystyi aina menemään jonnekin virastoon kysymään apua ja nyt kun katson, kuinka he yrittävät kosketusnäyttöä näppäillä ja yrittävät löytää sillä pienellä mobiililaitteellaan tietoa, niin on se toisaalta tuonut hirvittävän paljon haasteita tilanteessa, jossa niin kuin ei oikein tiedetä, että miten nyt tämä ryhmä juuri pystyy pärjään tämän digihärpäkkeen kanssa. Joo, se on tosi hyvä huomio, koska onhan myös meidän opiskelijoissa paljon semmoisia, jotka vierastaa näitä digitaalisia välineitä, että eihän se siinä mielessä ole niin kuin aivan täysin yhdenvertaista siltikään, vaikka niin kuin se on fyysisesti, että jokainen saa kotoa tai omalta työpaikalta osallistua lähiopetukseen, joka on verkossa, niin se ei kuitenkaan ole sillä lailla sitten kaikille samalla lailla saavutettava ja yhdenvertaista. Mutta eikö toisaalta ole tosi hyvä, että nyt tämän pandemian aikana niin tähän on herätty huomaamaan, että nyt kun sanoit Janne, että miten vaikea jollekin on nyt siltä kosketusnäytöltä tehdä jotakin asioita tai opetella niitä uusia menetelmiä ja tapoja toimia, kun ei ole tottunut. Että kun sitten kun puhutaan esteettömyydestä ja saavutettavuudesta, niin meillä on opiskelijoita ja ihmisiä, jotka koko elämänsä ajan taistelee tämmöisten asioiden kanssa, että ne yrittää päästä osaksi ja osalliseksi jotakin, mutta eivät pääse. Mulla tuli ihan käytännön esimerkkinä tässä syksyllä tämmöinen, niin kun mun oma äiti on jo menee 90 ja kun hänen piti saada tehtyä jokun asia netissä ja hänellä ei ollutkaan niitä pankkitunnuksia ja hänellä on liikuntarajoitteita ja sitten 30 kilometriä lähimmälle konttorille, niin se oli aivan mahdottomuus melkein niin kun saada tätä hoidetta. Siinä tarvittiin koko suku, koska esimerkiksi minä en päässyt sinne verkkopankkiin, niin tietenkään hänen asioita hoitamaan, niin siellä ei ollutkaan kuin robotti, joka ei tunnistanut sitä ongelmaa ja sitten he ei päässyt, minun vanhempani ei päässyt puhelimella läpi, koska he ei pystynyt tunnistautumaan niin kuin niillä pankkitunnuksilla. Ja sitten kun he saivat ajan varattua ja menivät sinne liikuntarajoitteisen ihmisen vienne sinne kaupungin keskustaan, mikä on heille jo operaatio, ja sai rollaattorilla siellä lumien keskellä pääsi sinne pankkikonttorin sisälle, niin siellä ei kukaan palvellutkaan, kun oli tullut väärinkäsitys. Musta se tuntuu aivan käsittämättömältä, että ihmiset, jotka on maksanut veroja koko ikänsä ja tuottanut tänne lisää veronmaksajia näin kylmästi ajateltuna ja sitten tarvitsee sitä apua sen muutaman kerran. Että se tuntuu niin kuin mullekin semmoiselta niin kuin aika ylitsepääsemättömältä ongelmalta niin kuin ratkaista. Että musta se oli aika semmoinen niin kuin kurja asia sitten tässä digitaalisuudessa taas, että ei ole sitä vaihtoehtoa. No me rajattiin tämän päivän aihetta teidän kanssa niin, että keskustellaan esteettömyydestä ja saavutettavuudesta, mutta koska tämä ei ole 10 tunnin luentosarja, niin me rajattiin, että keskustellaan nyt sitten erityisesti fyysisestä esteettömyydestä, niin kerrotko Iiris tiiviisti, että mistä me tämä fyysinen niin rajataan pois, mitä se muu esteettömyys on ja mitä fyysinen esteettömyys nimenomaan tarkoittaa? Joo, tämä esteettömyys ja saavutettavuus, niitähän käytetään tosi usein sanaparina ja niiden ajatellaan tarkoittavan ihan samaa. Mutta nyt kun me rajattiin tämä tähän esteettömyyteen, niin nyt me puhutaan sitten semmoisesta esteettömyydestä, joka liittyy rakennuksiin ja kulkuneuvoihin ja tiloihin ja niissä toimimiseen. Ja,
Ja sitten tämä saavutettavuus on enemmän juuri tämmöistä ehkä niin kuin juuri näitä palvelujen saavutettavuutta tai tiedon saavutettavuutta, joka on sitten vähän toisenlainen asia, jossa voi myös olla esteitä. Mutta tämä fyysinen on semmoinen, josta on ihan hyvä keskustella sen takia, koska se on hyvin pitkälle kirjattu myös asetuksella määritelty, mitä se tarkoittaa, ja se on kaikille tuttua, ja tämä esteettömyys-sana on jo vanha ja tunnettu sana, ja kaikilla varmasti on jonkunlainen käsitys siitä, että mitä se tarkoittaa noin niin kuin yleisesti, mutta on hyvä vähän miettiä, että mitä se tarkoittaa niille ihmisille, joilla niitä esteitä oikeasti on, tämmöisiä nimenomaan liikkumiseen ja kulkemiseen ja osallistumiseen liittyviä esteitä. Te olette alan syventyneitä opettajia, niin havaitsetteko te herkemmin nuo fyysisen esteettömyyden haasteet tuolla arjessa? Oletteko te jopa huomannut sellaisia asioita, että nämä ei ole pelkästään haasteita erityisryhmille, vaan että olette huomannut itsestäkin, että tämähän on minullekin jo haaste, saatikka sitten jollekin, jolla on vaikkapa kenties jotain tarpeita esim. Pyörätuolien tai liikkumisen tai aistien kanssa? Oletteko törmännyt tilanteeseen, että te huomaatte paljon herkemmin nämä riskit ja vaikeat paikat? Onhan se ihan tosi, että pitää niin kuin aistit terästäytyä siihen, että havaitsee jotain sellaista, mikä ei itselle niin kuin tuota niin kuin niitä esteitä. Mutta on se ihan tosi, että kyllä niihin, kun tulee tietoiseksi asioista, tulee ajatelleeksi ja kuulee sitten näitä vaikka niin kuin kokemustoimijoilta tai kokemusasiantuntijoilta esimerkkejä, niin sitähän niin kuin tulee sitten vähän niin kuin tarkkailleksi niitä asioita myös, että miten niin kuin toteutuu ja kuinka painava tämä ovi on ja pystyisikö tätä saamaan auki ja onpa raskas tämä ovipumppu, niin semmoisin kiinnittää huomiota kyllä aika usein, mutta korostan vielä sitä, että sitten on monia muita semmoisia esteettömyyden asioita, mitä ettei sitten niin kuin samanaikaisesti voi huomatakaan niin kuin koko sitä spektriä, mikä on. Niin, me tuossa alussa puhuttiin esimerkiksi, että nyt kun tällä seudulla on tullut paljon lunta, niin ihmiset huomaa, että voi, kun oli vaikea pyörällä kulkea, kun aamulla aurattu tietä, ja sitten hoksata, että niin, meillä on ihmisiä, jotka kulkee pyörätuolella päivästä toiseen koko ajan, joka paikkaan, ja me huomataan sen nyt, että voi ettekö minun pyörätie oli huonosti aurattu, että oli vaikea polkea. Kyllä. Joo, ja muistan yhden esimerkin tämmöisestä tutusta, joka kertoi, että hän autolla tuli, pyörätuolia käyttävä henkilö, tuli autolla töihin ja hänen autopaikkansa oli jostakin syystä varattu ja hän oli sitten yrittänyt löytää semmoista autopaikkaa, että hän pääsisi pyörätuolin kanssa lähtemään sitten autolta sinne työpaikalle ja olisi riittävän hyvin aurattu, niin semmoista ei löytynyt ja ei auttanut muu kuin palata kotia takaisin. Että tämä on varmaan ihan totta juuri, että me huomataan ne asiat silloin, kun ne tulee kohdalle. Että jos lasten vaunuja vaikka työnnät tuolla kaupungilla ja kaupoissa, niin huomaat, että mihin jäät juutut kiinni eikä pääsekään sisälle ja miten se vaikeaa se bussiin meno on. Mutta silloin, kun niitä itsellä on niitä vaunuja, niin ei sitä kiinnitä semmoisia huomiota. On jo ja sitten semmoisia, mitä ei niin kuin huomaa ajatella, että kun vain voi katsoa, että no tuossahan on vaikkapa liuska, mitä pitkin pääsee pyörätuolilla, mutta semmoinen liuskakin saattaa olla semmoinen, että se on liian jyrkkä tai se on liukas, että se pyörätuolilla oikeasti sitä ei pääsekään, niin ei semmoisia asioita huomaa ennen kuin itse testaa ja tai näkee semmoisen tilanteen. No, Suomessa esteettömyys ja yhdenvertaisuus on kirjattu lakiin ja esimerkiksi rakennukset tulee lähtökohtaisesti rakentaa esteettömäksi, mutta sitten on oppilaitoksia, jotka on hyvin vanhoissa, ehkä jopa suojelluissa rakennuksissa. Ainakin ammatillinen oppiminen tapahtuu hyvin monimuotoisissa oppimisympäristöissä, jotka ei ole koulumaisia oppimisympäristöjä, voivat olla täysin työelämälähtöisiä ympäristöjä. Tulisiko teille mieleen, mitkä on nimenomaan oppimisympäristöjen kannalta semmoisia tyypillisiä haasteita, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota, jos nyt vaikka olet ammatillinen opettaja esimerkiksi, niin mihin sen silmän kannattaisi harjaantua, kun mietitään oppimisympäristöjen fyysistä esteettömyyttä? Joo, tuo on niin kuin laaja käsite tietenkin tämä oppimisympäristöt ja niiden esteettömyys, että yksistään jos ajatellaan vaikka koulurakennuksia, tämmöisiä oppilaitoksia, niin jo siellä tietenkin se, että joka paikkaan pääsee, niin on yksi semmoinen aivan keskeinen asia. Ja että tämä minun lempiaihe, että WC:t on kunnossa, koska ne eivät todellakaan aina ole sitä, että sinne pääsisi esteettömästi tai
tai tuota, siellä olisi hälytysnapit kunnossa tai muuta. Mutta tämmöisissä oppilaitoksissa niin mä ajattelen, että aivan keskeisen tärkeä on, että ne opiskelijat, jotka vaikka käyttää pyörätuolia tai vaikka ovat näkövammaiset opiskelijat, joilla on myös liikkumisen haasteita, niin pystyisivät osallistumaan kaikkiin niihin toimintoihin, mitä muutkin. Että ei ole niin, että kun mennään ruokailemaan, niin sitten minun täytyy kysyä täällä toisessa paikassa, kun mä en pääse tuonne, minne nuo muut opiskelijat menneet, tai tehdään ryhmätöitä, niin muut istuu pöydän ympärille ja mun pitää olla siellä parin portaan päässä yläpuolella, kun siinä ei satukaan nyt ole liuskaa tuonne ryhmätyötilaan. Joo, ja toinen asia, mitä ajattelen, että sitten se, vaikka se luokkahuone on semmoinen, että siellä vaikka sille pyörätuolille, että sinne pääsee kulkemaan, ja varsinkin jos on sähköpyörätuoli, joka on vähän korkeampi ja pitempi ja painavampi kuin tavallinen, sanotaanko sitä mekaaniseksi pyörätuoliksi, niin se, että siellä on pöytä, johon oikeasti pääsee työskentelemään, että sehän monesti vaatii sen, että se on niin kuin sähköllä käytettävä pöytä, että pystyy sitä säätää sitä korkeutta vähän korkeammaksi, kun sinne tulee se opiskelija, joka tarvitsee sitä, että sen pystyy säätämään seuraava opiskelija niin omalle korkeudellensa. Ja sitten tulee mieleen myös se, että kun se fyysinen esteettömyys on muutakin kuin pyörätuolilla kulkemista, vaan sen saattaa olla vaikka jotain liikerajoitteita käsissä tai muitakin, mutta se, että mietin tätä ihan tietokoneen käyttöä, että niin onko näppäimistö semmoinen, että sinne pystyy tehdä niin kuin se opiskelija pystyy näppäilemään sitä niin, että ilman että tarvii niin kuin avustajaa siihen, tai voisiko se olla mieluummin sitten se kosketusnäyttö, ja pystyykö opiskelija käsittelemään kirjoja, jos sormet vaikka ei taivu niin, että hän pystyy kääntämään sivuja ja minkälainen hiiri hänellä on. Ja monesti opiskelija, jolla on vaikka CP-vamma, hänellä on myös hirveän hyvät tukiverkostot ja siellä on sitten niin kuin toimintaterapeutin konsultaatio on tosi tärkeä, tämmöinen verkostotyö ja sitten myös on niin kuin apuväline asiantuntijoita, joita voi hyödyntää siinä, niin kyllä se on aivan ensisijaisen tärkeää, että opiskelijalla on semmoiset opiskeluvälineet, mitä hän pystyy käyttämään. Niin, minua kiinnostaa kysyä, kun en oikein varma, että liittyykö tämä fyysiseen esteettömyyteen, mutta nyt me ollaan viimeisin 10-20 vuoden aikana surullisen paljon jouduttu remontoimaan koulurakennuksia. Yksi syy on ollut esimerkiksi nämä sisäilmaongelmat tai materiaalit ja erilaiset allergiat, että tollaiset on yleistynyt hirveästi. Ja tosi usein kuulet, että joku ei voi käyttää vaikka jonkun rakennuksen jotain vanhaa siipeä, koska siellä on joku materiaali, joka aiheuttaa hänelle reaktiota. Liittyykö tämmöinenkin esimerkiksi jo fyysiseen esteettömyyteen? Kyllä, kaikki semmoinen, mikä estää tilojen yhdenvertaista käyttöä, niin liittyy siihen fyysiseen esteettömyyteen. Ja sitten tuo, kun sanoit, että on vanhoja rakennuksia ja muita, niin usein on myöskin siitä kyse, että kuinka nopeasti tehdään päätöksiä siitä, että tehdäänkö muutostöitä vai ei. Että esimerkiksi voitaisiin kuunnella, mitä Pialla on kokemuksia siitä, kun hän aloitti lukion ja lukiossa opiskelun, niin hänen kokemuksiaan siitä, että miten esteettömyys huomioitiin hänen opiskeluaikanaan. Joo, kuunnellaanpas tähän väliin insertti. Kuulin ensimmäisenä vuonna lukiossa, että siellä lukiossa, missä oli, niin rehtori oli keskustellut opettajan kanssa, että niin pitäisiköhän me rakentaa hissi, kun oli 4 kerrosta portaita ja liikkuminen alkoi olla enemmän ja vähemmän huonompaa, että sitten jossain vaiheessa tuli pyörät oli kovioihin, että sitä ennen olin kävellyt kuitenkin, niin sitten oli päätynyt siihen ratkaisuun, että joo, ei me yhden oppilaan takia tarvita hissiä tänne rakentaa, että se on kuitenkin niin kallis investointi. Yliopistossa niin esteettömyyden saavutettavuus ei kyllä ihan kohannut. Että lähtien siitä, että luontosalit on tehty niin, että pääset yläovesta, portaatte yläpäästä sisälle ja sitten toinen ovi on alakerrassa. Niin sitten jos sinne ei menekään hissiä sinne alakertaan, niin miten sinä käyt pallottaan tenttipaperit? Mielellään niin ajattelisi aina sitä, että keneltä se on pois, jos tehdään tilat esteettömiksi. Että nehän hyödyntää meitä kaikkia. Että me kaikki joskus tarvitaan hissiä ja me kaikki tarvitaan joskus sähköistä oveavausta ja hyvin auratut pihat ja pyörätiet ja kaikki muutkin. Että siinä mielessä se esteettömyyden edistäminen, niin se ei ole keltään pois, vaan se on lisää meille kaikille.
Minusta kuulosti ihan, että ihan tuli mieleen omien opiskeluaikojen kokemukset Jyväskylässä komeassa vanhassa Alvar Aallon suunnittelemassa kampuksessa, jossa muistan, että WC:hen ei mahtunut edes normaalikokoinen mies, jos mahtui, niin ei ainakaan kääntymään siellä. Mutta ongelma oli, että rakennus oli niin suojeltu, että sinne ei juurikaan mitään muutoksia saanut tehdä. Että siellä tuli nimenomaan tämä historialliset ja taiteelliset arvot sitten vastaan, että tosi tarkkaan aina mietittiin, että saiko mitään muutostöitä tehdä. Ja eihän tämmöisiin asioihin varmaan vielä joskus, liekkö 50-luvulla on vielä mietitty asiaa todellakaan tällaisessa laajuudessa kuin nykyään. Ei varmaankaan. Ei varmasti. Joo, ja toi mitä Hiiri sanoi, että sehän hyödyttää kaikkia, niin tämähän on, mulla on noussut semmoinenkin asia joskus esille, että kun tehdään paljon rakennuksia, jotka tulee suoraan kadulle ja siihen laittaa se yksi porrasaskelma, niin mäkin on kuullut kyseenalaistettava, että mihinkä ihminen tarvitsee portaita. Jos siinä olisikin liuska, niin eikö siitä pääsisi myös ihminen menemään, myös semmoinen, joka pystyisi portaitakin kulkemaan, niin suurin osa heistä pystyy myös sitä liuskaa pitkin kulkemaan. Niin tämä on semmoinen aika hyvä ajatus siitä, että niin, tarvitaanko me aina sitä porrasta, koska se on joillekin sitten este. Ja tuossa niin kuin mitä Pia sanoi sitä hissin rakentamisesta ja Jannekin sanoi siitä, että jos on niin kuin semmoinen suojeltu rakennus, niin kun se ei aina tarvitsisi olla niin iso remontti, vaan kun niitä on olemassa esimerkiksi semmoisia kaidehissejä, portaiden reunassa meneviä hissejä, jotka ei ole kalleita, siinä on läppä, jonka voi taittaa siihen ja se niin kuin avustaa sitä ne portaat ylös, niin tämmöiset voisi olla, kun kuitenkin yhdenvertaisuuslaki puhuu siitä, että kohtuulliset mukautukset voisi tehdä, niin ajatella, tai pitäisi tehdä, niin ajattelin, että se voisi olla kohtuullinen mukautus, voisi mennä tämmöiseenkin. No mitä teidän mielestä vaikkapa nyt sitten oppilaitoksessa voitaisiin tehdä asian edistämisessä, vaikkei nyt edes tulisi mitään asianomaista, jotakin kokemusasiantuntijaa, joka havaitsee, että tämä tilanne on minulle suorastaan mahdoton, mutta jos vaikka opettaja tai kuka tahansa opiskelija tai oppilaitoksen henkilökunnan edustaja huomaa puutteita, niin miten asia voi edistää tai mitä kannattaisi tehdä asian edistämiseksi? Jos havaitsee jotakin tämmöisiä puutteita esimerkiksi, niin itsekin, siis aika monet puutteita on semmoisia, että niihin voi itsekin vaikuttaa. Että jos mä mietin tätä esteettömyyttä laajasti, ei pelkästään liikkumiseen liittyvää, niin monesti ne on ihan semmoisia pieniä asioita sen suhteen, että pyrkii esimerkiksi opettajana varaamaan semmoiset ympäristöt, joissa kaikilla on tasavertainen ja yhdenvertainen mahdollisuus toimia. Mutta kyllähän myös omalle esimiehelle voi kertoa niistä asioista ja sitten kun kuitenkin on oppilaitoksissa on suunnitelma sen varalle, että miten se yhdenvertaisuus toteutuu, niin suunnitelmassa varmasti löytyy yhden henkilön nimi, kenen voi ottaa yhteyttä. Joo, ja mä itse ajattelen kyllä niin, että se on oppilaitoksessa, vaikka siellä ei näin automaattisesti havaitsisikaan tämmöisiä, kiinnittäisi huomiota tämmöiseen esteettömyys- ja saavutettavuusasioihin, niin olisi varmaan paikallansa pitää ihan semmoisia niin kuin tsekkauksia tai semmoisia esteettömyyden edistämistyöpajoja, siis se, että se on oppilaitoksen opettajana kaikkien julkisten toimijoiden tehtävä on edistää esteettömyyttä. Ei ainoastaan toteuttaa esteetöntä opetusta ja ohjausta, vaan edistää sitä. Niin sillä lailla sitä voitaisiin yhdessä miettiä sitä, että no miten minä voisin edistää tätä. Ja voisi antaa ihan vinkkinä siinä, että ainakin ensimmäisenä voisi tarkistaa sen turvallisuuden siinä omassa oppilaitoksessa, että onko esimerkiksi pelastumissuunnitelmissa niin huomioitu esteettömyys sillä lailla, että jos siellä on vaikka kuuro-opiskelija, tämäkin on fyysistä esteettömyyttä, että jos siellä on vaikka kuuro-opiskelija, että miten hän saa tiedon vaikka tulipalotilanteessa, kun monesti se on pelkkä niin kuin kuulonvarainen se hälytys, että onko siellä signaalivalot tai muuta ja onko hänelle tehty, niin kuin, että onko hän tietoinen siitä, että miten toimia tämmöisessä vaaratilanteessa. Ja toinen asia sitten tähän vaikka sähköpyörätuoli, mistä aikaisemmin mainitsin, joka painaa 200 kiloa ja vaikka talossa olisi hissikin, niin jos opiskelijan kolmannessa kerroksessa, kun tulee tämmöinen poistumistilanne, niin miten hän pystyy poistumaan, kun hissejä ei voi käyttää? Niin, tai saatikka, jos toisille poistumisreitti on 100 metriä ja esteetön poistumisreitti on 400 metriä, kun etit kaikki rampit ja hissit, jotka on tehty jonnekin tiettyyn nurkkaan rakennusta. Yksi semmoinen vähän niin kuin eri näkökulma, mikä tuli mieleen ihan mun käytännön työstä siellä toisella asteella, kun oli opiskelija, jolla oli sähköpyörätuoli ja hänen piti päästä
syömään. Opiskelijalla oli oma avustaja käytti niin kuin koko päivän, koulupäivän ajan, että tarvii sitä, koska oli niin paljon niitä liikerajoitteita kuitenkin, että tarvii avustajaa siinä myös ruokailun aikana, niin siis se, että kun sinne ruokailun meno oli niin monen oven takana, vaikka opiskelija olisi päässytkin sinne sen avustajan avustuksella, niin se olisi vienyt niin älyttömästi aikaa jonottamisineen ja muuten niin kuin niissä kapeilla käytävillä liikkumisiin, niin yksi tämmöinen esteettömyystyö, minkä minä itse tein, oli se, että me keksittiin oikoreitti, mistä hän tuli. Hän sai niin kuin yhden ylimääräisen avaimen ja sitten sinne tehtiin liuska, joka oli aluksi liian jyrkkä. Ja sitten sen piti tehdä uusi, niin se oli ihan käytännön mittatilaustyötä, että minä erityisopettajana mittasin sen niin kuin ulottuvuudet ja maavaran ja muut. Ja sitten niin kuin testattiin opiskelijan kanssa, kun liuska tuli ja todettiin, että ei toimi. Ja sitten myös pöytä rakennettiin sinne hänelle sopivaksi. Mutta se oli semmoista aika konkreettista työtä, mutta niin mä ajattelin, että vaikka hän olisi päässyt fyysisesti siirtymään sen ruokailuun, se olisi vienyt häneltä niin paljon enemmän aikaa, että se olisi ollut sitä ruokailusta häneltä pois, koska se ruokailu oli myös hänelle hieman hitaampaa kuin muille, koska hän tarvitsi siinä avustajaa. Hyvä esimerkki, että aina esteettömyysratkaisut ei maksa tuhansia, joskus tarvii vain yhden avaimen oveen. Tuli tosi hyvä huomio, että ne ratkaisut ei monesti tarvi suuria, ne tarvii vain joko yhden avaimen tai siis pelkästään hyvää tahtoa. Ja nyt jos miettii vaikka sitä Anna Reetan kokemusta siitä, että millä tavalla hän oli itse osannut vielä pyytää sitä hyvää tahtoa esteettömän ruokailun toteutumiseksi, niin minusta se on niin kuin aivan oivallinen esimerkki siihen, että ei se tarvitse aina niin kauhean isoja ratkaisuja. Voitaisiin kuunnella oikeastaan tähän se Anna Reetan ajatus. Meillä on tässä Anna Reetan kommentit, joten kuunnellaanpa taas insertti tähän väliin. Se oli niin kuin se kampus on tosi sekava ja tämmöiselle, jolla on hankala hahmottaa tiloja ja tilanteita, niin tosi vaikea kulukunen, että piti monesti pyytää jotain luokkakaveri, että mennäänkö kahdestaan luokkaa, että en löyvä oikein. Ja sitten yksi kans ihan esteettömyysjuttu on ruokailu. Ja siellä varsinkin tämä niin kuin aistikuormitus on ihan järkyttävä siellä isossa kampuksessa kahdessa eri ruokapisteessä. Että mä yritin tahtoa hiljaista ruokailutilaa, koska se ruoan hakeminen on hankalaa sen aistikuormituksen takia. Se meteli on niin hirviä ja sitten vielä kun se ruoan hakeminen on prosessi jo itsessään, kun ne on eri lämpöisiä ne pisteet. Maito on kylmä ja lämpimät ruoat on lämpimiä ja sitten se tarjotin pitää vielä kaikki ne saada kannettua pöytään ihmisellä, joka on motorisesti kömpely luonnostaan, niin kuin autismin kirjalaiset on, niin se oli tosi haastava. Ja sitten eihän siinä metellyssä pystynyt syömään sitä ruokaa, niin mä monta kertaa yritin tahtoa, että joku hiljainen ruokailutila olisiko mahdollista, että joku mihin saa. Että jos mä just selviyvyn siitä tarjottimen hausta, niin me ollaan enää riitä voimat siihen syömiseen sitten, että olisiko mahdollista, niin ei ole ennenkään ollut hiljaisia tiloja eikä tule nyttenkään. Ja mä sitten ratkaisin se ongelma sillä, että mä lähdin puoli tuntia ennen muita tunnilta pois ja söin. Ja menin sitten kirjastoon itsekseen opiskelleen, että mun opiskelu sitten kärsi siitä. Ihan perus niin kuin asioita on just tämmöinen niin kuin hahmottamisen esteettömyys. Vaikka se, että portaissa olisi ne viivat, mistä näkee, mihin se porras loppuu ja mistä se seuraava alkaa. Ja tässäkin se monitoimitalo, siellä ei ole niitä portaissa niitä merkkejä, niin mä lasken ne aina pyllymäkiä alas ne portaat, koska mä en hahmota niitä. Mulla ei riitä hahmottamiskyky. Eli nämä on oikeasti isoja asioita. Tuosta tuli hirveän hyvä esimerkki siitä, että jollakin hiljaisella tilalla, niin kuinka monenlaiset siitä voisi hyötyä. Että niin kuin Anna-Reeta mainitti, että kun hän tarvii sen, hän ei halua sitä sosiaalista painetta enää siihen ruokailuun, mutta tuli mieleen myös, että opiskelijat, joilla on vaikka syömishäiriö, niin heille se syöminen on oma prosessi ja monesti jätetään väliinkin sen takia, he tarvitsevat tukihenkilöä siihen ja omassa rauhassa siihen syömiseen. Tämä oli semmoinen, mikä niin kuin monesti suunniteltiin siellä mun entisessä työssä, niin jokaiselle semmoinen yksilöllinen ratkaisu. Ja se oli monesti just se tuo, minkä Anna-Reetakin mainitti, että lähti vähän aikaisemmin sinne ja sitten, että oli tukihenkilö siinä. Ja että se ei ole niin noloa ja sitten, että sai olla rauhassa sen ruuan kanssa.
niin tuommoinen sermillä erotettu tila, mistä niin kuin Anna-Reetakin on puhunut ja mitä hän tuossa tarkoitti, niin se on hyvin halpa ratkaisu ja kuinka moni sitä hyötyy. No Anna-Reeta oli löytänyt itse ratkaisun omaan tarpeeseensa. Tämä on vähän ympäripyöreä kysymys, mutta kuinka pitkälle teidän mielestä näiden yksilöllisten tarpeiden tai toiveiden toteuttamisessa voidaan mennä? Että ehkä siinä niin kuin varmasti voidaan myös mennä siihen asemaan, että mietitään, että missä vaiheessa puhutaan kustannuksista tai tilaratkaisuista, jotka on vaikkapa mahdotonta tehdä tässä ja nyt heti, mutta sitten voitaisiin keksiä joku muu ratkaisu, joka voidaan tehdä vaikka heti. Missä se raja menee, että voiko sitä edes määritellä, että kuinka pitkälle sen vaikka oppilaitoksen on tuettava yksilöllisiä ja yksittäisiä ratkaisuja? Sehän on aina monessa suhteessa kompromissi, että vaikka olisi rahaa ja tahtoa ja vaikka mitä, niin koskahan me ei saada semmoisia tiloja, että ne olisi kaikille täysin esteettömiä, että se sama tila olisi sopiva kaikille, koska sitten aika monet tarvitsevat erilaisia tiloja. Ja erilaiset ratkaisut voi olla erilaisille opiskelijoille niitä parhaita ratkaisuja ja ne voi olla ristiriidassakin keskenään. Et siinä mielessähän se on aina semmoinen asia, josta pitää keskustella, mutta mitä niin kuin itse ajattelen, että opiskelija on yleensä se paras asiantuntija, varsinkin tämmöinen korkeakouluopiskelija tai ja jo toisella asteellakin he on käyneet aika pitkän opiskelupolun ja he tietävät kyllä, minkälaisista asioista he hyötyvät. Ja heidän kanssaan voi todella paljon keskustella ja neuvotella ja tehdä niitä ratkaisuja ja tietenkin tarvittaessa huoltajatkin voi olla mukana tai muuta verkostoa. Mutta ehkä niin kuin enemmän ajattelen niin päin, että ei me mentäisi ikään kuin asiantuntijoina tekemään niitä esteettömyysratkaisuja kysymättä niiltä opiskelijoilta. Ja aika useinhan se näin tapahtuu, että hyvä tahto on tietenkin hyvä ja pyritään tekemään niitä. Mutta kun me emme, silloin kun meillä ei ole itsellä näitä rajoitteita, niin me ei niitä nyansseja havaita eikä huomata, niin siksi se opiskelijaosallisuus niihin ratkaisujen suunnitteluun on aivan keskeisen tärkeä. Ja mun kokemus on myös se, että opiskelijalta tulee monesti paljon yksinkertaisempi ratkaisu, mitä itse olisi keksinytkään siihen, että hänhän on mahdollisesti koko ikänsä elänyt sen esteen kanssa, niin hän on oppinut aivan eri lailla analysoimaan tilanteita, mutta eihän tuohon ole yhtä oikea ratkaisua tuohon, että mihinkä asti näitä voi tehdä, mutta koska se on laissakin sanottu, että kohtuulliset mukautukset, niin kohtuullinen sanahan on nyt semmoinen kanssa hyvin väliä, mutta täytyy myös muistaa, että oppilaitoksella on mahdollisuus myös saada sitten vammaispalvelulain nojalla myös tukea näihin ratkaisuihin. Että ne ei suinkaan, ne monesti mun kokemuksen mukaan ainakin, kun hommattiin opiskelijoille tietynlaisia tuoleja ja työskentelyvälineitä ja sähköpöytiä ja liuskoja ja muita, niihin saatiin tukea, niin kun opiskelija valmistui, niin ei hän saanut niitä mukaansa niitä laitteita, vaan esimerkiksi se sähköpöytä jäi sinne oppilaitokseen. Niin siinä mielessä sitä voi ajatella myös niinkin päin, että tämä voi olla myös esteettömyyssatsaus sitten, että kun meille tulee opiskelija ja tehdään hänelle niitä, niin me koulu saa myös siitä sitten hyötyä, koska se saa sitä siihen tukea. Eli ainakin voisi sanoa, että jos kustannukset on joko nolla tai varsin pienet, niin ei ole mitään syytä, miksi ei tehtäisi jotain yksilöllisiä ratkaisuja, jos ne pystytään pelkästään avustamalla ja tilajärjestelyllä tai aikataulujärjestelyllä tekemään, niin ei ole oikeastaan mitään syytä, miksi ei yritettäisi tehdä niitä henkilön tarpeita tukevia ratkaisuja. Aivan totta. Ja tulee semmoinenkin mieleen tuossa, näitä, kun näitä ratkaisuja miettii ja esteettömyyteen liittyviä asioita, että kun me ei sitä huomata, niin ainakin yksi semmoinen, mitä ajattelee, että ihan ehdottomasti pitäisi tehdä aina, kun uusia tiloja rakennetaan, että pyydetään sinne esteettömyyskartoitus ja saavutettavuuskartoitus sinne rakennusvaiheessa, koska se ei ole kustannuskysymys sinne rakennusvaiheessa ottaa niitä huomioon, niitä esteitä ja pyrkiä niitä poistamaan, mutta sitten jälkeenpäähän se on aika kallista. Ja kuitenkin näitä esteettömyyskartoittajia on Suomessa Invalidiliiton sivulta löytyy esimerkiksi ihan lista esteettömyyskartoittajista ja saavutettavuuskartoittajista, jotka käyvät tekemässä näitä. Ja kun katsoo esimerkiksi sitä listaa, vaikka nyt sen WC:n osalta, niin se mitä meillä asetuksessa sanotaan tai jossakin rakennusmääräyksessä, niin ne on aika yleisiä ne ohjeet. Mutta sitten tämmöinen esteettömyyskartoittaja, joka on asiantuntija ja alaan perehtynyt,
niin hän pystyy juuri ne nyanssit huomioimaan ja ottamaan sen rakennusvaiheessa huomioon. Ja tätä ei käytetä kovin paljon. Tämä, ainakin minulla on sellainen ymmärrys, että ei se ole mikään tavallinen tapa, että aina kun joku julkinen rakennus rakennetaan, niin sinne pyydetään sitten tämmöinen asiantuntija, esteettömyyskartoittaja paikalle siinä rakennusvaiheessa. Tuossa tuli hyviä vinkkejä siihen, että mistä sitä tietoa saa, että on olemassa yhdistyksiä, jotka valvoo tiettyjen asioiden oikeuksia, on kokemusasiantuntijoita ja esimerkiksi rakennusstandardeihin on jo nuo monet asiat mennyt, että ovien leveyksiä tai niitä kääntymissäteitä joudutaan miettimään jo rakennusvaiheessa, mutta tosiaan tuo oli erittäin hyvä huomio, että siinä vaiheessa kun suunnitellaan, niin mikään ei vielä maksa mitään ja nykyään vielä kun aika monia asioita voi testata jo vaikkapa virtuaalimaailmassa on tullut paljon esimerkkejä, että arkkitehit suunnittelee tiloja virtuaalimaailman näkökulmasta, että voidaan katsoa hyvinkin lähelle sitä todellisuutta ennen kuin lähdetään mitään fyysistä rakentamaan, niin tässä on aika mielenkiintoinen maailma, että sitä voidaan tarkastella senkin kautta. Joo, ja yksi mitä niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa viimeistössä sisustussuunnittelussa ja väreissä kannattaa miettiä, niin on nimenomaan se, että vaikka niin kuin, jos on näkövamma tai on sokea ihminen, niin hän voi kuitenkin erottaa joitakin niin kuin kontrasteja, niin se, että esimerkiksi voisi olla ovet hyvinkin erivärisiä kuin seinät ja vessassa kun ollaan, niin siellä olisi, että ei olisi aina se valkoinen kaakeli ja valkoinen pönttö ja valkoinen lavuaari siinä, vaan että siellä olisi kunnon värierot, että olisi kirkas selkeä väri siinä kaakelissa, että sieltä erottu se pönttö ja lavuaari selkeästi ja myös se pyyhettelinen, niin ihan niin kuin hyvin yksinkertaisia, jotka ei ole varmaan yhtään sen kalliimpia kuin se valkoinen kaakelikannen. Mulla tuli mieleen semmoinen hyvä esimerkki, kun meillä kävi kokemusasiantuntija muinoin entisessä ammattikorkeakoulussa opiskelijaryhmälle kertomaan siitä. Hän oli siis vaikeasti näkövammainen henkilö, niin hän sitten kertoi siitä, että usein ajatellaan, että kun on vaikka sokea tai vaikeasti näkövammainen, että ei tarvi valoja tai niille on niin suurta merkitystä, niin hän sanoi, että mitä enemmän hänen näkönsä on heikentynyt, sitä suurempi merkitys sillä valolla on hänen tilassa suunnistamiseen. Tämä oli hyvä esimerkki, että hän voi käydä illalla lenkillä, kun on katuvalot päällä, koska hän pystyy suunnistamaan sen tien reunan sen niiden katuvalojen perusteella, mutta kirkkaassa päivänvalossa niin hänellä ei ole mitään kohtaa, mihin hän niin kuin voisi kohdistaa sen huomionsa. Että me ei tulla ehkä ajatelleeksi, että esimerkiksi vaikka että sokealle henkilölle nimenomaan sillä valolla onkin paljon suurempi merkitys ihan tilan hahmottamiseen ja liikkumiseen ja suunnistamisen kannalta, mutta hän osaa se itse hyvin kuvata, että mikä merkitys sillä on. Aika monilla uusilla oppilaitoksella pitkin maailmaa, ympäri maailmaa löytyy nettisivulla ainakin tietoa esteettömyydestä ja saavutettavuudesta. Ja ihan hyvä ajatus voi olla selata eri organisaatioiden esteettömyyden ja saavutettavuuden toteutumista ja miettiä, että löytyisikö sieltä joku helppokin ratkaisu, mitä ei olla vaan hoksattu vaikkapa omassa työorganisaatiossa hyödyntää. Että kannattaa katsoa, millaisia ratkaisuja muut on tehnyt. Joo. Tämä on hyvä esimerkki, tai hyvä pohtia myös sitten ihan tämmöisessä opiskelijavalinnassa ja vaikka pääsykokeissa ja kaikessa tämmöisessäkin näin, että silloin kun ei ole mitään toimintarajoitetta, niin mä voin sinä pääsykoepäivänä, mä voin lähteä sinne kotoa ja mennä sinne tilaan ja osallistua niihin pääsykokeisiin, mutta tämmöinen henkilö, niin hänen pitää ennakoida ja ilmoittaa sinne, että minkälaisia erityistarpeita hän tarvitsee, minkälainen tila on tarpeen ja osata olla niin kuin ikään kuin suunnitella se oma osallistumisensa jo hyvissä ajoin ja sama koskee ihan tavallisia tenttejä ja muitakin. Et siinä mielessä, jos meillä olisi täysin esteettömät, vaikka liikkumisen suhteen esteettömät tilat, niin silloin ei tarvitsisi aina näin paljon ennakointia myöskään tämmöiset henkilöt. Kuunnetaanko me Saija Riitan kommentit vielä tähän väliin? Mä sanon yleensä aina sillä tavalla, että asennevamma on kaikista pahin vamma. Sen pahempaa vammaa ei ole olemassa, koska se vaikuttaa hirveän paljon siihen, että minkälainen se fyysinen ympäristö on. Tämä uusi rakennus, missä mä olen, on rakennettu vuonna 2015. Ja rakentamismääräyskokoelmassahan on niin kuin esteettömyyteen liittyvät asiat, niin silti tänne piti laittaa luiskat, mikä on mun mielestä ihan niin kuin käsittämätöntä.
Et kyllä se pitäisi niinku lähtökohtaisesti olla niin, että siitä pääsee rullaamaan sisään ja ulos ja että ovet on niin leveitä, että niistä pääsee kulkemaan. Kyllä ne pitäisi niinku ihan oikeasti mennä niin, eikä vaan paperilla. Et täälläkin oli niin kova kynnys, että ei siitä kyllä edes tällä mun nelivedolla oltaisi tultu ylös. Et kyllä se on niinku vähän käsittämätöntä toi tuommoinen ajattelutapa, että jätetään asiat niin kuin puolitiehen, koska saavutettavuus ei ole sellainen asia, että se on vaan niin kuin vähän saavutettavissa, vaan se on joko tai. Saija Ritta tuossa puhui asenteista ja tästä innostuneena minä aion esittää teille seuraavaksi muutamia väitteitä. Me ei olla niin hurjaa, että me mentäisiin tuonne somen maailmaan väittelemään minnekään iltapäivälehden keskustelupalstalle, mutta minä esitän teille seuraavaksi väitteen ja ne on tahallaan oikein mustavalkoisia väitteitä, joissa todennäköisesti harmaa alue on isompi kuin musta tai valkoinen, mutta teidän on pakko nyt olla joko samaa mieltä tai eri mieltä väitteen kanssa ja antaa lyhyet perustelut sille, että miksi olette samaa mieltä tai eri mieltä, vaikka me tiedämme, että siellä on harmaata aluetta paljon enemmän, niin nyt sinne ei saa mennä. Ensimmäinen väitteeni on, inkluusio on mennyt liian pitkälle, samaa mieltä vai eri mieltä? Eri mieltä. Miksi? Inkluusio ei voi mennä koskaan liian pitkälle, mutta se, että miten sitä toteutetaan, niin sitä toteutetaan hyvin epäinklusiivisesti, kun on kuullut niitä perusteluita. Klassisesti ne riittyy siihen, että sanotaan, että kun kaikki opiskelijat ovat samassa ryhmässä, niin kukaan ei saa sinne sitä tarvitsemansa tukea, niin sehän ei ole silloin inkluusiota. Se on toteutettu niin, että se tuki ei ole, tuki pitäisi tulla kaikille. Se, siinä mielessä niin kun olen täysin eri mieltä. Iiri, sama väite. Onko inkluusio mennyt liian pitkälle? Täysin eri mieltä. Miksi? Koska hyvässä yhteiskunnassa ei ole olemassa mitään muuta kuin inkluusiota, joka tarkoittaa sitä, että kaikki kuuluvat joukkoon ja on mahdollisuus osallistua. Kiitoksia. Sitten seuraava väite. Yhdenvertaisuus ja saavutettavuus paranevat vain, jos sanktiot kovenevat. Samaa mieltä. Miksi? No siksi ajattelin niin, että tällä hetkellä minä en oikeastaan tiedä, että minkälaisia sanktioita tulee siitä, että jätetään, niitä laiminlyödään yhdenvertaisuusasioita. Ja kuten ollaan tässä jo todettukin, niin ja tuossa kokemusasiantuntijakin totesi niin, että kysymys on joko tai asioista ja sitten saattaa olla, että se saavutettavuus esteettömyys on paperilla, mutta se ei ole käytännössä, niin se, että käytännön toiminta pitäisi olla sen lain säädöksen mukaista, niin kyllä minusta niin siitä pitäisi tulla myös joku sanktio, jos näin ei ole. Mitä Iiris sanoi, ollaanko me ihmiset näin tylyjä, että vasta kun meille pistetään rahallinen rangaistus uhaksi, niin vasta sitten aletaan toimimaan niin kuin laki vaatii. Sä kielsit olemaan niin kuin sekä että, niin nyt mun täytyy olla eri mieltä kuin Eero. Ja olen sitä mieltä, että se toteutuu, jos meidän kasvatusilmapiiri ja tämmöinen koulutus ja ylipäätänsä sivistys kehittyy siihen suuntaan, että me nähdään se merkitys sillä, että kaikki ihmiset ovat yhdenvertaisia, niin ainoastaan tämmöisen kautta me saadaan muutos aikaan. Se oli pelottava solidaarinen vastaus. Mä yritin olla oikein niin kuin mustavalkoinen ja raflaava ja silti te saitte aikaiseksi noin niin kuin positiivisia ja inhimillisiä vastauksia. No katsotaanpa mä vielä viimeisellä väitteellä niin kuin oikein niin kuin hankalan väitteen teille, että perusteltavaksi tästä asiasta pikkasen tuolla meillä jo keskustelussa viitattiin, mutta minä väitän, että saavutettavuuden ja esteettömyyden kustannukset ovat liian kalliita suhteessa siihen, kuinka pieni osuus väestöstä niistä hyötyy. Olen täysin eri mieltä. Tuota kai ei tarvitse edes perustella, kun on kysymys, siitä on kysymys ihmisoikeuksista ja yhdenvertaisuudesta, mutta ennen kaikkea ihmisoikeudesta, joka on sivistysvaltion ihan perusarvopohja, on se, että jokaisella ihmisellä on oikeus, eikä siinä puhuta mitään määristä, esimerkiksi yhdenvertaisuus. Laissa, eikä ihmisoikeusjulistuksessa, niin ei voida laskea rahassa, eikä voida laskea määrässä, kun on kysymys ihmisoikeuksista ja yhdenvertaisuudesta. Sä sanot, että ei voida laskea, mutta sitten me tiedetään, että on paljon ihmisiä, jotka nimenomaan työskentelee Excel-taulukoiden rahan ja budjettien kanssa, ja heille kaikki toiminto, kehittäminen, sijoittaminen
oppimisen yhdenvertaisuuteen, niin he näkevät sen kustannuseränä, niin mitä hän sanoisivat tähän, että ei voida mitata rahassa sitä ihmisarvoa? Sitä en osaa sanoa, että miten he kommentoivat tähän, että sitähän voisi vaikka heille esittää semmoisen kysymyksen, että mikä on sinun hintasi? Paljonko niin kun voisi olla se sun hinta, että sinä ottaisit itsellesi vaikka tällaisen esteen, mitä sinulla ei ole? Joo, tuo olisi hyvä vasta-argumentti. Iiris, mitä olet mieltä? Saavutettavuuden ja esteettömyyden kustannukset ovat liian kalliita suhteessa siihen, kuinka pieni osuus väestöstä niistä hyötyy. Olen tietysti eri mieltä tästä, varsinkin siinä mielessä, että silloin kun ne ennakoidaan, niin ne eivät ole niin kalliita. Mutta tähän täytyy sanoa nyt tämmöinen vielä lisää juone tähän asiaan, että tuli mieleen, kun äsken tuossa keskustelitte tästä keskenänne, niin enpä muista, että yksikään oppilaitos esimerkiksi tai korkeakoulu olisi mainonnassa hyödynnyttänyt semmoista, että meillä voit opiskella esteettömästi. Mutta nyt voi ajatella sitä, että kohtuuttoma, onko se kallista vai ei, niin se ei ole, koska ihmiset, jotka saavat opiskella ja olla työelämässä, niin ne tuottavat myös verorahoja ja silloin tämä esteettömyyden myötä me pystytään myös työllistämään ja antamaan koulutusmahdollisuudet kaikille. Joo, niitä harvoin kuulee näitä laskelmia, että säästetty euro olisi halpaa. Sitä yleensä osataan laskea, vaan paljonko sitä rahaa menee, mutta ei osata niin kuin tulevaisuuden ajatella, että me säästimme tällä ratkaisulla näin paljon pitkällä tähtäimellä rahaa. Minä olen teidän suusta ja muidenkin Erkka-opettajien suusta kuullut monesti tämän lentävän lause, että erityisopetus on erityisen hyvää opetusta ja se on hyvää opetusta kaikille ja saavutettavuus ja esteettömyys ei ole vain pientä osuutta varten, vaan se on kaikkia varten hyvä ratkaisu. Ja siinä mielessä tietenkin tuon hölmöväite, että pieni osuus hyötyy, jos tavoite on, että kaikkihan näistä hyötyy. Sitä sä et ole ehkä kuullut vielä, mutta minä sitäkin viljelen, että erityisen tuen tarpeet ei ole mitään erityisiä tarpeita, vaan on ihan tavallisia tarpeita, jotka vaatii sitten vain jotain erityistä satsausta, että ne pystytään toteuttamaan kaikille. Tämä on ihan tavallinen tarve päästä oppilaitokseen sisälle ja siellä on oikeus. Ja ihan tavallinen tarve on myöskin päästä vessaan ja syömään, ettei ne ole sellaisia niin kuin erityisiä tarpeita. Joo, kiitoksia kommentoinnista väitteisiin. Mitä Eero ja Iiris on vielä aiheesta mielen päällä, mikä on jollain lailla lipsunut ohi meidän keskustelusta? Joo, no mulla tuli mieleen se, kun tuossa ihan niin kuin alussa puhuttiin siitä, että mitä oppilaitoksessa voi tehdä, ja sitten kun tässä on sivuttu myös sitä esteettömyyskartoituksia, mitä voi tehdä, niin siis se, että myös sinne työelämäjaksolle, kun siirtyy opiskelijat oppimaan työelämässä, niin siinä on hyvin tärkeää, kun sitä erityistä tukea suunnitellaan sinne. Sehän pitäisi olla suunnitelmallista ja pedagogista tukea, niin siinä aivan tärkeitä ensimmäisiä asioita on se, että tehtäisiin sinne esteettömyyskartoitus sinne työpaikalle. Ja sinnehän voidaan ottaa saavutettavuuskartoitus siinä mielessä, että voidaan, sehän on varmaan niin kuin tämmöistä tiedostamatonta työtä, mitä opettajat tekeekin siellä oppilaitoksessa, että he niin kuin tuntee niin hyvin sen alueen työelämäverkostot, että he niin kuin osaa myös suositella opiskelijoille oikeanlaisia työpaikkoja, kun ne tietää, että minkälaista ohjausta siellä saa ja missä panostetaan ja myös minkälaiset tilat on siellä, mutta miettiä myös tämän esteettömyyden kannalta. Ja sitä, että minkälaisia tehtäviä siellä voi tehdä ja kuinka sinne pääsee liikkumaan ja muuten, niin ihan voisi ottaa tavaksi oppilaitoksissa sen, että niin kun oppimisympäristön vaihtuessa tehtäisiin aina se esteettömyys- ja saavutettavuuskartoitus sinne. Se voisi olla yksi sellainen toimi, millä voisi edistää yhdenvertaisuutta ihan aktiivisesti. Joo, ja vielä kun keräisi nuo tiedot, jos niitä aina kerätään, niin pantaisi vielä jonkin ylös, että mitä on havaittu eri paikoista, niin se tieto vielä kertyisi seuraavillekin vuosille. Kyllä. Kiitos Iiris ja kiitos Eero, että tulitte ProLearn podcastiin keskustelemaan aiheesta. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos erityisesti teille kuulijoille mielenkiinnosta ja toivomme, että tulette jatkossakin kuuntelemaan ProLearn podcastia. Seuraathan meitä myös Facebookissa @oamk.amok ja Instagramissa oamk-opekorkea. Mukavaa päivän jatkoa. ProLearn on Oulun ammattikorkeakoulun ammatillisen opettajakorkeakoulun tuottama podcast.